Terve vaan, on tosiaan Uotilan Suvi kaupunkimittauksesta minulla on tänään aiheena kartat ja paikkatieto Helsingin kaupungilla ja kerron silleen hyvin perustasoisesti tähän Kaisan esityksen jälkeen, että millaista paikkatietoa kaupungissa syntyy ja kuinka sitä ylläpidetään ja mistä sitä sitten saa avoimesti käsiinsä. Hirveästi teknisiin asioihin en mene tähän sisälle tässä esityksessä, että koitan pitää tätä silleen perustasolla. Ja jos on nyt jotain käsitteitä sellaisia, mitä ette ymmärrä tai muuta, niin kysykää tuolla chatin puolella sitten rohkeasti. Pidemmittä puheitta mennään sitten asiaan. Mä suljen tämän kameran esityksen ajaksi, koska mulla on jonnin verran tänään pätkinyt tämä yhteys, niin ei kuormiteta sitä liikaa. Tosiaan tuun kaupunkimittauspalveluista ja meillä karttoja ja paikkatietoa tuotetaan ja pitkälti voitaisiin aloittaa tästä siitä, että missä sitä paikkatietoa syntyy. Eli Helsingissä suurin tuottaja on kaupunkiympäristön toimiala, jota kaupunkimittauskin edustaa, ja lisäksi sitten kaupungin kanslian kaupunkitietoyksikössä siinä syntyy paljon sellaista tilastotietoa muun muassa väestöstä ja asumisesta, että me ollaan niin kuin kaksi suurinta tuottajaa Helsingin kontekstissa, ja sitten tietysti myös liikelaitoksissa, kuten Starassa, tuotetaan tietoja omaan toimintaansa ja on sitä muillakin toimialalla tiedontuotantoa, mutta ei niin paljon kuin näissä edellä mainituissa. Ja itse kun edustan tätä kaupunkiympäristön toimialaa tässä, niin puhun lähinnä sen kontekstissa tässä jatkoesityksessä. Paikkatieto on meillä tosi tärkeässä roolissa, että meillä oli tässä semmoinen paikkatietoon liittyvä kysely tässä viime kuun aikana, ja sen vastaajista niin kertoo, että 90% hyödyntää jatkuvasti erittäin paljon tai paljon paikkatietoa eri rooleissa. Eli siellä oli ihan paikkatiedon puhtaita tuottajaroolia, mutta sitten tosi paljon niitä, että näissä eri palveluprosesseissa hyödynnetään sitä, että tätä kaupunkiympäristön tiedon tuottamista ja käyttämistä voisi kuvata tällä tämmöisellä kehämääritelmällä, että sitä syntyy ja hyödynnetään niin kuin jatkuvasti tälleen kehämäisesti, että niin maankäytön suunnittelu kuin hankesuunnittelu niin tuottaa sitä tietoa, mutta toisaalta sitten se taas tarvitsee sitä tietoa niistä ylläpidosta ja valmista kohteista ja se tavallaan sitten etenee kuitenkin sen, jos ajatellaan niitä paikkatietokohteita, niin etenee sitten tämän syklin mukaan myös. Ja sitä tietoa tosiaan syntyy näissä eri palvelu- ja lupaprosesseissa, että en edes yrittänyt kuvata tähän niitä kaikkia, kun niitä on kymmeniä jo pelkästään meidän oman kaupunkimittauspalvelujen sisällä, missä sitä tietoa syntyy. Ja miten sitten kaupunkimittauspalvelut liittyy tähän niin kuin koko Helsingin kontekstissa, niin meillä tosiaan vastataan muun muassa kaupungin mittauspalveluista, joka tarkoittaa sitä, että olemme osa rakennusvalvontaprosessia ja kiinteistön muodostamissa on meidän tehtävä, että meillä tuotetaan sellaista hyvin, hyvin perustavanlaatuista paikkatietoa koko kaupungin käyttöön. Ja meillä sitten
Myös vastataan siitä näiden aineistojen tuottamisesta karttamuotoon ja näiden jakelusta eri palvelujen kautta. Ja myös pyritään tukemaan muita toimialoja ja yksiköitä tämän kartta- ja paikkatietoaineiston jakelussa. Ja meillä periaatteena on se, että kaikki mitä voidaan julkaista avoimena, että tässä nyt on noin tämän koko HR:n olemassaoloajan oikeastaan tehty paljon yhteistyötä ja heti alkutaipaleella siinä huomattiin, että vähentää niin kuin meidän työmäärää huomattavasti, kun julkaistaan tietoa avoimena, että saadaan helposti yhden luukun periaatteella sitä tietoa ulos kaikille tarvitsijoille, että aikaisemmin aika paljon työaikaa tuhrautui siihen, että hallinnoitiin käyttäjäoikeuksia ja tehtiin erilaisia tietoirrotuksia ja muuta. Et nyt sit voi vaan sanoa, että mene tuota hakemaan, sieltä saa, ole hyvä. No, miten sitten siitä tiedon ylläpidosta, niin pääsääntöisestihän niin kuin sitä paikkatiedon ylläpitoa meillä ohjaa erilaiset hankkeet ja rakentaminen. Et se on jatkuvaa ajantasaistamista. Et esimerkiksi kun tulee asemakaavahanke, niin se näkyy meillä kaupunkimittauksessa sillä tavalla, että se tulee meille kaavan pohjakartan tarkastusta varten ja silloin sitä lähdetään sitten mittaamaan joko stereokartoituksena, mistä näkyy tuossa tuo alempi kuva, tai sitten ihan maastossa. Tämä niin kuin sanotaan, että kartta on parhaiten ajantasalla siellä alueilla, missä niin kuin näitä hankkeita ja rakentamista on, että se niin kuin kartta ei kauttaaltaan ole koko aika yhtä ajantasalla, että semmoinen sanotaan alue, jos ei ole mitään tapahtunut viimeiseen 10 vuoteen, niin sitten ne tiedotkin sieltä alueelta on sieltä ajalta, kun siellä viimeksi on jotain tapahtunut. Ja ylläpitomenetelminä on niin kuin riippuen sitten tapauksesta tosiaan ihan tämä perinteinen maastomittaus, että siellä on mittausryhmä joko takymetrin tai GPS:n kanssa. Sitten on erilaisia ilmakartoitusmenetelmiä, joista tämä stereokartoitus on aika semmoinen perinteinen, mutta edelleen kaikkein semmoinen kustannustehokkain tapa tarkistaa, että mikä se tilanne siellä reaalimaailmassa oikeasti on. Ja sitten on tietysti laserkeilausta ja muita nykyaikaisia ilmakartoitusmenetelmiä olemassa. Ja sitten ihan osa tietoaineistoista perustuu sitten tämmöiseen rekisterien ylläpitoon, että jos ajatellaan vaikka yleisten alueiden rekisteriä, niin sehän perustuu se yleisten alueiden rekisteri niin kuin muihin tietovarantoihin ja sitä niin kuin se aineiston ylläpito on sitä, että ne muut tietovarannot päivittyy, niin pitää päivittää sitä yleisten alueiden rekisteriäkin. Toisaalta sitten toinen semmoinen paikkatietotyyppi tämmöisen jatkuvan ajantasaistamisen rinnalla on tämmöiset aineistot, jotka perustuu enemmän sitten inventointiin ja selvityksiin, että tyypillisesti ne on sellaisia ympäristöön tai luontoon liittyviä aineistoja, kunnossapitoselvityksiä tai vaikka jotain kyselyaineistoja. Että tässä nyt on esimerkki tästä maanlinnoitusaineistosta, joka tuossa vuodenvaihteen paikkeilla julkaistiin avoimena. Ja se on tehty tämmöisenä kertalaatuisena inventointina 90-luvulla. Et jotkut sitten aineistot tietysti on semmoisia, että niitä määrävälein niin kuin ylläpidetään. Et esimerkiksi liito-oravien alueet on sellaisia, joita mun mielestä inventoidaan joka vuosi. Että
siitä niin kuin syntyy sitä sellaista jatkuvuutta sille aineistolle. Jos katsotaan ihan semmoisen yksinkertaisen esimerkin avulla sitten seuraavaksi, että miten se paikkatietokohde syntyy, niin me ollaan täällä rakennusesimerkkinä ja tässä alalaidassa on rakennuslupaa prosessiin liittyviä vaiheita, ei toki kaikkia, eikä tämä kuva niin kuin kokonaisuudessaan pyrikään kuvaamaan koko rakennuslupaprosessia, joka on todella, todella monivaiheinen, mutta et miten se paikkatietokohde tavallaan siellä syntyy, niin siinä vaiheessa, kun se rakennuslupa haetaan kaupungilta, niin siellä on suunnitelmia ja asemapiirroksia ja siinä vaiheessa nykyään vastaanotetaan jo näitä 3D-suunnitelmamalleja ja näitä voidaan viedä tuonne kaupunkitietomalliin jo sovittaa tässä vaiheessa, että siinä on niin kuin semmoinen ensimmäinen paikkatieto ilmentymä näille ja jotain ominaisuustietojakin sitten tietysti tästä rakennuskohteesta on jo sen rakennusluvan myötä. Ja tässä sitten seuraavassa vaiheessa, niin kun se paikkatietokohteena se rakennus muuttuu, on siinä, että kun tulee sijaintilausunto, tulee meille kaupunkimittaukseen annettavaksi, niin siinä vaiheessa sille rakennukselle lasketaan keskipiste ja annetaan pysyvä tunnus, eli niin sanottu VTJ-PRT, joka tulee sanosta väestötietojärjestelmään pysyvä rakennustunnus, joka on tuommoinen 10 merkkiä pitkä litania. Ja tosiaan siinä vaiheessa tämä niin kuin ilmestyy tuonne karttapalveluunkin pistemäisenä kohteena, 2D-kohteena se rakennus. Ja tässä kohtaa myös tämä rakennus sitten kiinnitetään siihen, että millä kiinteistölle se kuuluu ja mihin kaavaan ja näin päin pois. Rakennuslupahanke sitten etenee ja jossain vaiheessa sitten tulee aloitusilmoitus ja se hanke hyväksytään ja siinä kohtaa yleensä ominaisuustiedot edelleen sille kohteelle päivittyy. Ja sitten sitä aletaan fyysisesti bykkaamaan sitä rakennusta. Ja jossain vaiheessa sitten, kun siellä pohjatöitä on kasailtu, niin tulee kyseiseen rakennuspaikan merkintä, jossa siinä kohtaa sitten se sijainti sille rakennukselle jo tarkentuu. Ja sitä sitten, kun rakennellaan eteenpäin, niin siinä vaiheessa, kun ollaan siinä sokkelikorkeudessa, niin tulee sijaintikatselmus, että onko se nyt siellä oikealla paikalla, mihin se on merkitty ja suunniteltu. Ja siinä kohtaa meillä kartalle ilmestyy sitten se rakennus, 2D-rakennus. Ja silloin pystytään myös samaan aikaan kaupunkitietomalliin nostamaan sen 2D-rakennuksen avulla oletuskorkeuteen. Ja siinä mielessä niin kuin tässä kohtaa on se paikkatietokohde on valmis, mutta sehän on niin kuin oikeasti vielä kesken ja rakenteilla se rakennus tässä kohtaa, että sitten viimeisessä vaiheessa, kun tulee sitten se rakennuksen käyttöönotto ja niin sanottu muuttokatselmus, niin ne rakennuksen ominaisuustiedot päivittyvät ja esimerkiksi ne menee siinä kohtaa sitten tuonne Digi- ja väestöviraston rakennusrekisteriin. Sitten voidaankin muuttaa sisään. No, mitä sitten kaikkea avointa paikkatietoa Helsingin kaupunki tarjoaa? Tähän kuvaan keräsin erinäisiä aineistoja, mitä on saatavissa meidän paikkatietorajapintapalveluista. Et siellä on ihan
laidasta laitaan, että on isompia aineistoja ja pienempiä aineistoja, että esimerkiksi luontotietojärjestelmän kaikki aineistot, mitkä on avoimiksi voitu katsoa, on sitä kautta tarjolla. Yleisten alueiden rekisteri, erilaisia näitä koko kaupungin karttoja ja pääkaupunkiseudun alueen karttoja, koska Helsinki on myös niiden tuottaja. Mutta sitten siellä on semmoisia pienempiäkin aineistoja, joista esimerkiksi tämä maanlinnoitus oli hyvä esimerkki, tai Raide-Jokerin linjaus ja niin edelleen. Mutta kaiken näköistä on ja melkein rupeaa tulee runsauden pula jo, että on tosi paljon eri aineistoja. Ja sitten seuraavaksi voitaisiin vähän luonnehtia sitä, että miten se kaupungin paikkatieto, millaista se on ja miten se mahdollisesti eroaa niin kuin muusta paikkatiedosta, mitä Suomessa on tarjolla. Että Suomessahan silleen hyvä tilanne on, että on paljon erilaista paikkatietoa tarjolla. Esimerkiksi maanmittauslaitos tarjoaa runsaasti paikkatietoa käytettäväksi. Eli kaupungin paikkatiedoista suuri osa on sellaista suurimittakaavasta, eli se on aika tarkkaa ja yksityiskohtaista. Ja me puhutaan sitten yleensä sellaisesta, että se on mittatarkkaa, ja se tarkoittaa sitä, että se on oikeasti mitattua tietoa siellä maastossa tai niillä ilmakuvausmenetelmillä. Ja yleensä sitten tunnetaan, että millä tarkkuudella se tieto on niin kuin saatu kerättyä. Toki sitten sitä yleistetympääkin tietoa on olemassa, esimerkiksi opas- ja yleiskartat on semmoinen tyyppiesimerkki niistä. Ja kaupungin paikkatietohakemistossa on yleensä pyritty kuvaamaan näiden aineistojen tarkkuutta. Mutta sitten tähän niinku sisältyy semmoinen pieni varoituksen sana, että kun käytetään tällaista todella tarkkaa tietoa ja sitten on sitä yleistetympää tietoa yhdessä, niin siitä se voi johtua väärin tulkintoihin helposti. Että tässä on esimerkki kuva tästä pyöräliikenteen tavoiteverkosta, joka on piirretty tuohon opaskartan mittakaavaan, joka on 1:10,000. Ja sitä kun sitten katsookin tuossa oikeassa kuvassa tuon kiinteistökartan päällä, joka on mittakaavassa 1:4,000, niin hups, eipä se menekään enää ne tavoitellut pyörätiet ihan siellä tien reunassa. Että siinä pitää olla tarkkana, että mitä aineistoja käyttää yhdessä ja mihin tarkoitukseen. Ja tässä onkin seuraavassa on sitten kuva postinumeroalueista. Kaupunki ylläpitää näitä kiinteistöjen tarkkuudella. Ja tässä on sitten vertailuna tilastokeskuksen postinumeroalueet, jotka on myös avoimesti saatavissa. Ja tässä nyt tulee tämmöinen ristiriita dilemma sitten, kun nämä aineistot on tuotettu eri tarkkuuksilla. Jos mä en väärin muista, niin tilastokeskus tekee sen niin, että se perustuu jotenkin rakennusten keskipisteisiin ja sitten siitä vielä niin kun yleistetään niitä rajoja edelleen. Niin tästä syntyy tämmöinen ristiriita, että jos mä katson näitä kahta aineistoa rinnan, että mihin postinumeroalueeseen toi kyseinen rakennus tuossa nyt sitten kuuluukaan. Että semmoinen, mitä haluan, että tästä teille jää mieleen, on se, että kun käytätte eri aineistoja, niin pohtikaa sitä käyttötarkoitusta, että justiin nämä valtionhallinnon aineistot on yleensä näitä pienimittakaavaisia, ja tämä kuntatasolla sitten tarvitaan niin kuin siitä tarkempaa, suurimittakaavaisempaa aineistoa näissä operatiivisissa viranomaisprosesseissa. Et esimerkiksi tilastoinnissa on ihan fine käyttää tämmöistä pienimittakaavaisempaa aineistoa, mutta en mä voi tuosta aineistosta katsoa, että,
että mikä sen postinumero on tälle yksittäiselle rakennukselle. Ja myös semmoinen tyyppi esimerkki on, että missä on tullut hajontaa, että esimerkiksi kun väestöä ruvetaan noihin rakennuksiin sijoittaa, että kuinka paljon milläkin postinumeroalueella sitten oikeasti sijaitseekaan väkeä, että jos käytetään sitä kovin niin kuin tämmöisellä pienellä alueella, niin se ei ehkä ole niin kuin sitten enää niin toimiva, että nämä pienimittakaavasta aineistot on tosi hyviä tilastointeihin, erilaisiin visualisointeihin ja sitten kun se maantieteellinen alue on iso, mutta että viranomaiskäytössä se tieto pitää olla todella tarkkaa tai se johtaa näihin väärin tulkintoihin. Ja tosiaan sitten kun se alue on pieni tai tarkastellaan yksittäiskohdetta, niin on hyvä, että se aineisto olisi suuri mittakaavasta. No, mistä sitä tietoa sitten saa? Että me ollaan kuvattu kaikki kaupunkiympäristön paikkatietodata tietysti HRI-datakatalogiin, että sieltä se on kaiken kattaviten saatavissa. Meillä on kaupunkimittauksessa myös oma avoimen datan portaali tuossa osoitteessa ja siellä on jonnin verran noita tiedostomuotoisia aineistoja jaossa ja sitten on nämä meidän paikkatietorajapintapalveluiden kuvaukset. Mutta nämä kaikki samat on tietysti saatavissa tuota HRI-datakatalogin kautta. Metatietoja eli kuvauksia näistä paikkatiedoista on saatavissa tuota meidän paikkatietohakemistosta. Sitten on tietysti erinomainen palvelukartta, jossa voi hakea kaupungin palveluita ja siellä voi sitten myös käyttää tätä tällaista REST-rajapintaa näiden toimipisteiden saamiseksi kartalle. Sitten on tietysti kaupungin karttapalvelu, kartta Helfi, jossa aineistoja voi katsella. Ja sieltä pääsee esimerkiksi tuohon metatietohakemistoonkin kiinni, että siellä voi niitä karttatasoille katsoa metatietoja. Ja siellä voi hakea kaiken näköistä tietoa. Ja siellä näitä avoimia aineistoja on myös mahdollista ladata eri tiedostomuodoissa sitä kautta. Sitten on kaupunkimalli, johon pääsee tämän osoitteen kautta tai sitten myös pääsee siirtymään karttapalvelusta. Ja kaupunkimalliahan meillä on kahta erilaista, on tämä älykäs kaupunkitietomalli, joka sisältää sitä sellaista rakenteellista tietoa, just näitä rakennusten ominaisuustietoja ja muuta. Mutta sitten on tämä tämmöinen fotorealistinen kolmien verkkomalli, joka on sitten hivenen kauniimpi katsella ja ehkä soveltuu visualisointeen pohjalle kivemmin. Sitten on Helsingin seudun aluesarjat, jossa on tätä tilastotietoa kootusti. Ja tämä on tämän kaupunkitietoyksikön toimintaan liittyvää aineistoa. Ja sitten meillä on myös perinteisiä syötteitä, joilla tiedotetaan uusista voimaantulleista päätöksistä. Esimerkiksi asemakaavat, osoitteet, tonttijaot on semmoisia, että niissä joissakin syötteissä on TIFF-muotoisia karttoja mukana, mutta pääosin ne lähinnä ajaa sitä funktioa, että sieltä saa sen herätteen, että täällä tapahtuu jotain. Ja lopuksi täytyy mainita sitten vielä kollegan tekemä tämmöinen aloittelijan paikkatieto-opas, mihin tuossa on linkkiä HRI-sivuilla. On muistaakseni myös löydettävissä tämä linkki, että siellä opastetaan ihan paikkatiedon perusteisiin ja miten esimerkiksi saa johonkin cookiesiin niitä aineistoja. Muutama sana sitten paikkatietorajapintapalveluista, jotka tuossa edellä vilahti yhtenä tietolähteenä. Eli kaupunkimittaus tosiaan tuottaa näitä
kaupunkiympäristön osalta ja meillä on sekä näitä karttakuvapalveluita että latauspalveluita ja siellä on aika huikea määrä aineistoja, että tuossa toi yksi taso ei välttämättä ole yksi aineisto, vaan aineisto saattaa niin kuin koostua useammasta tasosta, että tuo lukumäärä on silleen vähän harhaanjohtava. Mutta joka tapauksessa siellä on avoimena saatavissa aika paljon aineistoja. Ja tämä toki käyttö on ihan maksutonta, eikä tarvitse tunnistautua mitenkään, mutta semmoista toivotaan, että jos liitetään tätä avoimen datan rajapintapalveluita johonkin sovellukseen, että tehtäisiin siitä tämmöinen rajapintapalvelusopimus, niin saadaan esimerkiksi tiedotettua huoltokatkoista ja sitten vähän pystytään keräämään sitä omaakin käyttötilastoa, että missä nämä rajapintapalvelut on käytössä. Ja lisenssi meillä on toi CC4, kuten todella monessa muussakin kaupungin aineistossa. Ja näistä paikkatietorajapintapalveluiden käytöstä on tarkoitus puhua ja kerätä kehitysideoita lisää tuolla 27. toukokuuta ideatyöpajassa. Ja sitten vielä lopuksi, niin kaupunkimittaus on Facebookissa ja Twitteristä, sieltä voi seurata. Yleensä pyritään esimerkiksi uusista avoimen datan julkaisuista näissä kanavissa tiedottamaan ja tosiaan sähköpostitiedotteita annetaan niille tunnistetuille rajapinta-asiakkaille ja palautetta meille voi lähettää aina tuohon sähköpostiin tai sitten kaupungin palautejärjestelmän kautta. Mä haluaisin tähän nopeata vielä nostaa varmaan mun näytön jako näkyy nyt. Näkyy. Joo, ihan tiedoksi, että tässä oli nyt esillä nämä Helsingin rajapintapalvelut ja sitten tuo mainio karttapalvelu kartta.hel.fi, josta sitten ihan visuaalisen käyttöliittymän ja valikoiden kautta pystyy hakemaan dataa tarkasteltavakseen ja ladatakin, niin vastaavia palveluita on myös pääkaupunkiseudun muilla kaupungeilla. Että ihan näitä VMS ja VFS-rajapintoja löytyy liki kaikista kaupungeista ja karttapalvelut löytyy ihan kaikilta. Ja että myös HSY:llä ja HSL:llä on sekä karttapalveluita että sitten HSY:llä myös nämä paikkatietorajapinnat olemassa.